Muuten Opeli hurissa on vielä. Vittu paikkaa, 15 astetta on pakkasta. Huomenta ihmiset, huomenta. Niin. Vielä on flunssa, hirmoja flunssa on vielä mulla. Ai. Pilikille tästä pitäisi vaan lähteä. Flunssa vei nopaina, mutta vielä jaksaa. Kyllä näillä silmillä jaksaa. Kyllä jaksaa. Mutta ei siinä mitään. Tämmöistä pikkuista aamupäivitystä tähän ajattelin ottaa. Otto ennen kuin lähtee tuossa työhommia. Ja tämä kamera ei hyvin pitkä on nyt. Minä tein sitten sen päätöksen, että tulee uusi kamera. Ja se uusi kamera on Sonyin 4K-videokamera. Eli tämmöinen Action kamera. Mullahan on ollut joskus aikanaan semmoinen Sonyin kamera kanssa. Tämä on sitten paljon uudempi Sony, tai 4K, ja niinhän ne kaikki 4K-kamerat, nykyään tietyn hintaiset 300 eurosta ehkä ylöspäin, niin alkaa olla jo 4K-kamerat. Mutta siinä pitäisi olla itse jo aika hyvä äänenlaatu siinä Sonyissa. Mutta mullahan on siihen nyt lisämikki sitten, tai itse asiassa mulla on 2 lisämikkiä siihen valaamina. Niin, eiköhän se äänipulli sitten mene kuntoon. Tässä on tämä, että tässä GoPro-ongelma on se, että tässä on tehty niin vitun paikki sua lisää mikki paikalla. Eli se hirveä mötykkä. Tästä lähti nyt ensin johtu sitten se mötykkä. Ja siitä mötykästä sua päästään mikki. Miksi sitä ei ole suoraan laitettu tähän kameraan sitä 3,5 mm-liitäntöä? Sonyissa se on suoraan. Lyöt vaan liitänteen kiinni, se on siinä. Vittu. Niin en minä yhtään GoProlla tämän rahaa sen takia ennen, että minä saan joku lisämikin tähän laitettua. Minä nyt tilannut tähän vaikka mitään palikota, eikä tämä paska toimi, vittu. Nyt se loppu, saatana. Mutta, ei tässä tämä kummasempi. Ja siinähän on siinä Sonyn kamerassa sitten, että se tullaan tuohon ranteeseen kiinni se kaakosiari. Siitä näkyy sitä se kuva. Siinä ei ole nyt erillistä näyttöä, mutta ei ole mitään vitun väliä, kun se näkyy sitä ranteesta. Live kaakosiari, mä mikä vittu se onkaan, ihan vitun sama. Vituttaa se liitte, aina saatana. Lähdetään näillä kipeillä silmillä. No ei ne nyt niin punaiset ennen ole. Mutta mustat on vähän silmät. Vittu tämän näköisenä, ei hyvä. Tuon näköisenä pitää lähteä. Mutta nyt on hirveä flunssa. Kurkku on kippeä. Vittu, yskittää, paskattaa. Kaikki mä olen. Nokkavuotta. No niin, ei muuta kuin se on. Näin kuviin ja näin tulee.